No niin, ja meillä on haastattelussa FIFA-turnauksen voittaja Meerasti Nuoristolla 14.9.2013. Ja haastattelemassa Hilu, ja Hilu, ole hyvä. Ahmed Ismail. No. Olet tämä FIFA-turnauksen voittaja. Miltä tuntuu? Ihan hyvä, alhamdulillah. Okei. Oliko paniikissa kun finaalissa tai miten meni koko suoritus? Ihan hyvin. Ihan hyvin. Eikö se ole mitään muista? Ei ole mitään muista. Mulla meni ihan hyvin pikkas herkistettyä. Okei. Oletko sinä mielestäsi että tämä nuoristo on paras pelaaja? Totta kai. Big boss. Okei. Ahmed Ismail. Haluatko syötä? Mitä tekee? Sinä olit pelaamassa FIFA-turnauksia. Ketä vastaan sinä olit? Oliko sinulle mitään ennakkoilua? Olitko sille varma, että sä voitit tai mitä sä? No en olla varma. Olit se niinku... Jännet tosi paljon. Tosi paljon jännittää? Joo. Okei. Ai, et sä osallistuu Lopeta, Ahmed. Ai, et sä osallistuu taas? Totta kai. Tulee uusi FIFA-turnaus. Joo. Ai, et sä voittaa? Ehkä mä kuolin, mistä tietää. Okei, Champions. Lähipä. Joo. Joo.